Okei, tervetuloa seuraamaan uutta osaa tästä Apes Exoduksesta ja jatketaan tästä sitten heti. Eli jäätiin tänne paikkaan silloin viimeksi. En yhtään tiedä minne pitää mennä. Tai tiedän sen verran, että pitää ainakin juosta. Kun ei tänne tälle niin kuin minnekään muualle voi mennä. Tästä teleporttaa selvästikin jonnekin. Ja sitten käykin näin. All right. Okei, mennään uudestaan sinne ja ollaan varovaisempia. Katsotaan tässä matkalla, mihin pitää mennä. Elikäs. Pitää juosta tuohon teleporttiin, sitten teleporttaa tonne. Ja onka jälkeen... All right. Jaa, katos vaan. Joo, tosta pitää vielä kyykky. Oh, täytyy vielä opetella toi kyykky meneminen, koska tota... Tässä pitäisi olla semmonen... juttu jotenkin, että pitäisi päästä nopeasti kyykkyyn. Missä tässä muuten on semmonen? Pitäisi päästä nopeasti kyykkyyn. Täytyy katsoa näppäimiä pääseekö. Ei tässä taida olla sitä. Kai. Nopeasti kyykky menee, mistä meinaa. Niin kuin tuossa PlayStation-versiossa oli muistaakseni. Tai mä muistan, oliko se PlayStation-versiossa vai oliko tässä, mutta... No. Sitä meinaa tarvittaessa, kun... kipeästi sitä nopeasti kyykky menemistä. Pystyy niinku... Eikö... Oliko se sittenkin tota... Pääsin niinku nopeasti seisomaan. Joo, se olikin varmaan nopeasti seisomaan. All right. No ei se mitään. Mennään tästä sitten vaan. Tehdään nyt näin. Noin. Oh my god. Jaha, tosta olisi pitänyt mennä tonne. Helva selvä. Toivottavasti tosta ehtii meinaa. Menetellään niinku... No joo. Tää on tätä, kun ei pääse nopeasti kyykkyyn. Mä oon aika varma, että siitä pitäis kyykkyyn päästä nopeasti. Joten jollakin nappulla, koska toi on muuten ihan mahdotonta. Tai ei nyt mahdotonta, mutta... Koska tota... Se on semmonen ongelma, että... Jos mä pääsen nopeasti kyykkyyn, niin mä tuun kuolemaan todennäköisesti. Ja tässä pitäisi jotenkin päästä nopeasti kyykkyyn. Mutta ei tässä näytä olevan semmoista näppäinyhdistelmää. Tätä teki enteristä. Vierosen. Ei tässä nyt, ei tää oikein niinku... Tästä tää pääsee niinku nopeasti juoksemaan, mutta... Tää on kyllä aika tyhmästi tehty. Ei vaan kyllä vaan täytynyt ennenkin tää kohti jotenkin mennä, koska tota, mä oon pelannut ennenkin läpi. Mutta se jotenkin tuntuu vaan oudolta, että tota... Ja toi on niin... Tosta pitäis ehtiä tonne. Mutta kysymys kuuluu miten, koska mä en pääse nopeasti kyykkyyn. Taaskaan tosta ei pääse nopeasti kyykkyyn. Olisiko
täällä jotain... Ei ole kiva olla jumissa kohdassa, minkä ennen pelaa, niin kuin päässyt. Mä en niin kuin voi oikeastaan käsittää. Tämän pitäis päästä jotenkin kyykkyyn ihan varmasti tästä. Tostakaan ei pääse. Teste on vielä... Ja ei se muuten toimi, koska tuolla on noita otuksia. No, kuolaan tähän sitten. Kuoleeks tuohon? Ai, tuli vaan mieleen, että... Joo, se tulee aina perään. Joo. Tää ei olekaan niin yksinkertainen, mitä näyttää. Tuosta pitäis päästä tonne kyykkyssä tonne taakse, mutta kun... Siitä ei pääse todennäköisesti tiputtautumaankaan. Oi vittu, ei... Noin, tai voi ottaa valtaansa noita matoja. No. Ei tää voi olla näin vammaisesti tehty. Pitää pääse kyykkyyn silloin, kun... Uskomatonta. Kyllä se kattoo aina tonne suuntaan ja se on aina tossa ja... Tonne pitäis kai ehtiä. Mun on pakko katsoa tätä ympäristöä uudestaan, koska... Mä en niinku saa mitenkään... Tai mä en mitenkään niinku pääse tästä ilman mitään näppäinyhdistelmää. Pitäisikö tuolla sitten olla kauempana jotenkin tuolla? Vai pitäis tonne päästä? Se olisi helppoa, jos vaan olisi tuonne näppäinyhdistelmä tuonne jännä, että pystyis niinku... Kun ei tää pääse kyykkyyn. Tosta noin vaan. Tää pystyy... Hoist or jetter. Tuota noin. V-
pitäisi niinku oikeesti päästä jotenkin tosta kohdasta. Mä oon ennenkin tän pelannut läpi, mutta miten ihmeessä tästä voinut päästä, jos ei oo mitään niinku, siitä se toimii niinku nämä näppäin yhdistelmät. Tietysti jos on tossa kohtaa se hirviö, niin siitä saattaisi vielä lehtiä, mutta jotenkin tuntuu vähän niinku uskomattomalta, että se on tehty näin just ja just tämmöseks tää kohta. Ja tehtiin tuosta. En voi kyllä ymmärtää. Pakko testata nappuloita, onko tässä mitään järkevää? No niin, löytyhän se nappula. Saatana, vihdoinkin mä löysin sen. Ei ihme, mutta ei noita kontrolleissa niinku lue mitään. Mä lukeen. Ei lue. En aika nähnyt minä sitten. Löysinhän mä sen nappulan. Ajattelin, että jotenkin tuon pakko päästä sillä. No niin, nyt mä ehkä pääsenkin sen jo. Noin. Paitsi, että toi on vähän vaatii vähän harjoittelua vielä toi kohta. Muuten tää meneekin tällä pelkästään niinku Ei. Mä oon tänne hemmetin ajoittaminen. Tää pääsis varmaan vieläkin paremmin, jos ei mokaisi tuolla, mutta no well. Kuhan tästä nyt ei vaan tarvi vettää miljoonaa kertaa. Tai miljoonaa kertaa juosta. Voi ei, mä en niinku osaa kuvitella, kun mihin tää vie. Mun pakko kattoo. Pakko, tää menee. Mihin tää ukkeli teleporttaa? Teleporttaa tänne. Enkä jälkeen, mutta täytyy puuttaa itseni tonne. Jonka jälkeen mun pitää juosta jonnekin. Etkö sä vois mennä pois? Se olisi kiva olla ystävä. Sua ei voi ottaa valtaan ees. Damn boy! Mä en sit tiedä mihin suuntaan piti mennä, mut joo. Valmiseks mä mukaan tähän kohtaan? Mä tonne suuntaan ei ainakaan pidä mennä. Jaa, sinne ei pitänytkään mennä. Hupsis! Mua nyt vähän pelottaa tää punainen palo. Etkä sä väitä, että ne aukee? Aika helppo se nyt loppuun, heti kun tajus, tai saat nappulan selville, heti pääsin läpi. Mitä mä voin tässä tehdä? Dude! Etkö ne muuta? No yksi suunnitelma. Jos se kerran tota
Jaa, siitä pystyy ampumaan siis. Miks tosta mukaan pääsee ilman menemään taide tänne? No? Dude, what the fuck? Mä taisin tajuta tätä jo. Oh well. Nyt mä se tajusin. Tää on tonne. Ei se ollutkaan niin monimutkainen miltä se näytti. Kuolkaa nyt! Nyt aika paljon sieltä tuli. Tulee varmaan vieläkin. Hei! Et sä nyt tolleen voi tehdä! Vittu. Mä testään tästä juosta ilman... Joo, ehkä se... Ehkä kannattaisi lähteä toiseen suuntaan ensin. Mitä sä nyt alat tekemään sen? Mitä sä nyt teet? Tää helvettiä. Mä käskin sut tollain tehdä. No. Okei, okay, eli tätä ukkeli ei todennäköisesti tarvita mihinkään enää. Tää ei osaa hiipiä. Hei! Mitä se nyt taas heräs? Mitä helvettiä? Mä en tiedä mitä pitää tehdä, mutta mä nyt olettanut, että se alkaa niinku itsestään niinku tuolla heräilemään. Vaikka... No kaikki pitää kokea. Tuokin kuolema sitten tuohon. Come on! Mitä nyt niin vaikee on? Voi jumalauta, toi on kyllä niin... Niin kiire, että pitää olla tossakin kohdassa sitten, että huhhuh. Taas tää tekee tätä, mitä helvettiä se nyt tällä... Pitäis meille ampua tuolla. Okei, eli se lähtee itsestä liikkeelle. Ei helvetti, mä... Hei, mä pääsin sinne! No ainakin mä näin sen reitin. Ei pitäisi kauhean vaikeeta enää olla. Ei pitäisi olla. Sanotaan näin. Aina tulee näitä virheitä joka tapauksessa. Come on! Auhti nyt. Koko päivä aikaa. Todellakaan.
mä sua tarvin. Mut voisi kiva ottaa toi valtaa tietysti. Tästä niin kiireellistä. Fuck! On tommonen, että yksikin virheeni pilalle menee. Pitäis oikeesti tallentaa tätä johonkin kohtaan muualle. Ettei aina joudut enää alkuun. Mut kun ei ole semmoista tilaisuutta, mihin voisi tallentaa oikein. Tässä on nää paikat, tallennuspaikat vähän huonot. Tänne yhden mä tiedän kyllä, tänne voisi tallentaa tänne ylös tietysti. Tänne, täällä ei niinku... Täällä ei tarvita niin paljon. Tai täällä saa hetken aikaa olla niinku paikalla. Fuck! Vetiinpä tiukoille. Okei. Okay. Tuo yksi ei tarvitse tulla. Se pääsee tuolta. Mä ihmettelinkin. Okei. Okay. Ei siellä mitään muuta taida olla. Tyy varmistaa vaan. Jos on salari, niin sitten on. Mitään ainakaan mitään salari viittaavaa nyt tunnu oleva. 32 on pelastettu. Tuttu paikka. En yhtään tiedä kumpaan pitää mennä. Hyppää tänne. Pääseekö tuosta takas? Pääsee varmaan. Taa. It's a bright to corner paramite. Aivan joo. Tiedän. Sitten kun niitä on kaksi, niin ne tekee tolleen. Patana. Alright. Chant to possess a paramite, then press up to pull a ring. Ja ok. Niin nekin saa jostain valtaa, sanon muistelukka. Kuulkaa. Noin. Osaa sille mielestä jotain tehdäkin.
topiksi vedän tähän kohtaan. Tule tänne. Mä se voi tappaa. Oh well. No, katsotaan tosta tietoja sitten. If you are a paramite, press up to jump on a web. Then... Aha. Miks mä en muista tollasta? Jännä. Mä en näistä paramaidista oikein kyllä tykkää, koska ne on vähän niiden kanssa vähän. Niiden kanssa vähän hankala tällä niinku olla. Kun niitä just ei saa nurkkaan tollain niinku päästää. Sitten menee paniikki, sitten tappaa. Alright. Ollaan täällä, voisi tallentaa tähän. Nähdetäänkö tätä tarvitaan enää. Sitä testata. Ihan hyvä vaan, että kuoli. Aa. Mä uskaltan tehdä oikein mitään, kun mä ajattelin. What the fuck? Moi! Vähän nyt kuumotta. Nyt varmaan kuumottaakin. Fuck! Fuck! Miks tää näyttää niin turvalliselta paikalta? Antakaa kun mä arvaan, nyt kun mä menen tästä, tuo tulee hämähäkki ylhäältä. Ei. Jännä juttu, ettei tullu ees voinut tulla, koska... Mä oon selvästi menossa oikeaan paikkaan, koska... Mä taisin valita sen oikean putken. Vai miksi näitä pitäisi kutsua? No hämähäkki tuskin pystyy hyppäämään tuon rinkulaan. Siis mun pitäis päästä sitten tonne ylös selvästikin. Ei musta tarvinne tehdä, vaikka esitikö mitään haittaa kallista, tai hyötyykö varmaan se ollut. What the fuck? Mukaan tossa... Joskohan tänne pitänyt just mennä? Oh well. Mä käyn täällä ekaan, mä en tiedä mikä tää on. Mä viitsin tänne oveen mennä. Vielä. Eikö mitään helvettiä? Mähän tulin tosta ovesta. Totta kai tänne kuuluu mennä. Tämä mä oikein ajattelin.
Oh my god. Joo. Päästiinkin seuraavaan. Tää on jännän näköinen. Pitäisikö mun tästä hypää tonne ylöspäin? Ottaa sen valtaani. Ehkä mä otan sen valtaani ja siirrän sen muualle. Tosta edestä. Juurikin näin. Katsotaan mitä tämä sanoo. Paramite. Bra bra bra. Funks le lex webstave. Godirol diet. Round 5. Slow mudokos. In that order. Advice me. Thanks. Just for show. Sitten mä arvasinkin. Oikeastaan. Onks toisen liha? Jaaa! Joo, olis se pitänyt arvata. Tää lensi kyllä vähän huonoa paikkaa nyt. No. Ei sille mitään voi. Tallennetaan vaikka sitten. Tähän. Dude. Jaa, tästäkin pääsee, olis heti sanoa. Slap goes drop straight in and over. Duh. Tää on vähän hankalampi homma nyt. Pitäisikö mä hakea lisää lihaa? Vai pitäisikö mun vaan ottaa vauhtia hyvältä tälleen näin? Ilmeisesti tälleen. Mutta ei se kyllä nyt tuu onnistumaan ihan niinku tästä näin. Eiku hetkinen, mun pitää ottaa näkymässä, sori. Oho. Nähnyt itse kamaa ukkoni. Hyvä hetki tallentaa taas. All right. Ja mielenkiintoinen juttu pitää tälleen tehdä. Sitten ihan piruuttani testaan tätä. Ei kuollut. Mikä sääli. Nyt näyttää kyllä vähän. Ja toi nyt ei varmaan käy mun kimppuun, niin ehkä toi varmaan tappaa, jos mä en hyppää. Ai saatana. Yksi askel oli liikaa. Mistä kohtaan mahdoi hypätä? Kyllä se tappaa mut joka tapauksessa. Oh well. Tai itse asiassa mä luulen, että se ei tapaa mua. Välttämättä jos mä oon tässä esimerkiksi. Tai itse asiassa se taitaa tappaa kyllä. Mutta eipä sillä merkitystä, täytyy juosta. Ja niinhän minä teenkin. Nyt juostaan. Taisi mennä vähän pilalle nyt, nyt olisi pitänyt varmaan. Ei, kaverit. Kai te tiedätte. Juuri noin. Voi perhaan perhaan. No. Kaikki pitää ajatella valmiiksi. Okei, nyt ollaan täällä paikassa, kun täällä pitää näitä ovia suorittaa sitten tälle.
All right. Otetaan vaikka täältä alhaalta sitten. Tuttu paikkahan tämäkin on. Joo. Tai no itse asiassa tää tuntuu vähän erilaiselta. Tää on hurjaa, kun tää on pimeä paikka. Sitten kun sä väärit jostain vivusta, niin tulee oravan hämähäkkiä 100. Ei nyt ihan 100, mutta... Kehän ton hämähäkin tarkoitus tuolla niinku... Itse asiassa... Sillä taitaa olla aika isokin rooli tässä paikassa. Ne kivet kun eivät tipukkaan. Täällä edessä vaan täällä takana. Tarvitaanko sitä johonkin muualle vielä? Ilmeisesti tarvitaan. Katsotaan sitten mihin vielä pitää mennä. Josko se on sitten viimeinen. Vähän tuntuu siltä ainakin. Viime kun ne kivet ei tipu mun päälle, niin ei pitäisi tippua edes. Okei. Okay. Jaa, se oli ensimmäinen huone. Nyt on pieni. Mennään sitten tänne ylös. Mä en tiedä vaikeneeks nää tai jotain, mutta... Ei se mennyt kuin pari minuuttia suunnilleen tuossa. Nyt vähän jännittää. Aika paljonkin. Aika paljon jännittää. Aha, se oli tämmönen. Se oli vähän tommonen nopeenpuolinen, mutta piti aika paljon olla varautunut. Piti olla niinku varautunut siihen, että painaa X tai tuota hyppynappulaa. Vähän hirvittää nää tämmöset, kun ei niinku... All right. Tossa on joku ovi, mä en tiedä mitä siellä on. Siellä pitäis varmaan käydä kans, mä käyn siellä eka. Tän mä tiiä. Mä on vaikea sanoa, kun ei tiedä, mitä niissä on. Mä käyn siellä eka. Niin katsotaan sitten. No se oli kyllä mielenkiintoinen paikka. Onko sieltä näkyy tuon maisemaa vai? En tiedä. Well. Ei hyvältä näytä. Mä tiedän mitä... Oh my god. Tässä on pikkuruinen ongelma. Pikkuruinen ongelma. Okei. Okay. Mä en nyt oikein.
Mä en oikein keksi mitä pitää tehdä noille. En mä voi tehdä niille mitään. Tuon mä voin ottaa vallataani, mutta... Hyödyttääks mitä? Voi pojat! Mulla ei mitään hajua mitä pitäis tehdä tässä. Mä madotan täällä alhaalla. Tuo on tovi auki. Se varmaan olikin. Ei siitä tapahdukaan mitään. Oh well. Eiks tänne niinku... Pään niinku nyt keksi. Se ovi on auki. Mikä tän idea nyt tuli? Mä en oikein ymmärtänyt. Mitä täällä on? Täällä on mitään. Aina hyöty siitä oli, että näki tonne. Tallensin tähän, en tiedä oliko virhe vai ei, mutta tallensin nyt kuitenkin ja nyt sit mietin miten pääsin tämän kohdan. Kun tuota... Teenpä tämmösen tempun, ihan läpälä. Ei jumalauta, oli pakko testata. Voi jumala. Joku... Täytyy mun toi jotenkin jos saada jonnekin toi... Et sä nyt tolleen voi... Tosta ei voi hypätä kesken kaiken pois, tosta kyydistä kai. Ei. Tippuuko tuolta kiviä? Ei tipu. Tämä oli juuri se, miksi en mennyt tuonne ylös. Joku en keksinyt vielä, että miten tässä pitäisi toimia, koska... Olet se siellä nurkassa, mutta... Okei, okay. Eli se piti vaan ottaa toi ensiksi noin nopeasti. Okei. Okay. Nyt pitää vaan juosta. Olikin noin yksinkertainen. Ja mulla meni noin kauan aikaa siinä. Joo. Olis pitänyt heti tajuta se. Okei, tänäänkin ollaan edetty pelissä kuitenkin. Mä
otetaan täältä sitten, täällä on 3 ovea jäljellä 6. Nyt näyttää vähän monimutkaisemmalta jo, mutta... Mitähän tästä tapahtuu? Okei, tää vähän pelottaa. Siellä on varsinainen miinakenttä. Elikkä mä otan valtaanilasta toisen todennäköisesti tässä kohtaa. Vähän luulis. Otetaan vaikka tämä. Osaako sitä hiipiä? Ei. Testi muuta. Eli mene takas kiinni. Eli... Toi on se, mitä mä yritin oikeastaan. On tästä hämähäkin seikkailu oikein. Tai no ei nää hämähäkki, tai nää hämähäkki eiks... Näitä voi kyllä kutsua oikeastaan. Nyt mun pitäis keksiä, mitä mä tällä teen. Kaikki pahat on hoidettu kai. Ei enää seittiä enää muualla, nyt tapetaan tää. Kutsu. Se oli semmonen huone sitten, ei se mikään vaikea ollut, piti vähän ajatella vaan taas vaihteeksi. Sua ei tarvittukaan sitten, toi oli varmaan ihan hyvä tuolla olla varallisen vaanista. Onneksi ei ollut pidempi mennä, tää oli oikeasti aika pitkä. Verrattuna muihin. Sitten vois mennä tonne ylös. Ei näyt kauhean pitkiä olekaan. Mitäs täällä on? Joku vipuu. Olisikohan tosta pitänyt vääntää? Vaikuttaa mielenkiintoiselta. Pitää mennä tämmönen. Kaikki ne keksii. Voi helvetti. No tänne piti ainakin tulla. Koska täällä tämmönen kerran on. Okei. Mä en nyt tiedä ihan tarkkaan mitä mun pitää tehdä. Oletuksena mun on se, että mä laitan valtaani. Mutta mä sitä otan vielä, kun mä menen tänne toiselle puolelle ensiksi. Ja katso mitä täällä oli.
Okei. Otan tän valtaan. Tänne päin. Tänne. Piece of cake. Nyt kun mä vielä keksin mitä mä tota... Mä kasin kohon mä nyt jotenkin. Mä nimittäin en keksi yhtään mitä mun pitäis tällä tehdä. Okei, eli tota... Mä en edes tiedä mihin pitää oikeastaan mennä. Mä jätän tänne. Ja saa sinne nyt olla sitten. Luen kiitos. Hups. Minkä takia sä seuraat mua? Ei oo kivaa vielä. Voihan vittu! Mihin mun pitäis siis mennä? Nyt täytyy kattoo vähän. Mulla ei mitään hajua. Jätetään tää tänne nyt. Et sä nyt ota sitä avalla taas varmaan. Tänne siis pitää mennä. Okei. Se meni vähän monimutkaisemmaksi. Mä luulen, että tän olisi päässyt paljon helpomminkin, mutta se nyt meni tämmöisen. Pääasia, että pääsee läpi, sanotaan näin. Tekee millä tekee, millä tyylillä haluaa. Mä en tiedä, millä tavalla tän olisi päässyt helpommin. Mä menin sillä lailla, mikä musta tuntui semmoiselta, millä mä niinku voisin päästä läpi. Okei, sitten mennään alas. Viimeinen huone ja nyt ei näytä kauhean hyvältä. Tää on tämmönen näkymättömyyseks vaan on. Jos vähän tuntuu. Bro. Mä oon tässä itteä kauheesti. Tulee kiviä ylhäältä. Tänne ei pääse hämähäkillä selvästikään. Mitä mikään salari onkaan? Jaa, se oli noin helppo. Tai sanotaan näin, ei se mikään ehkä helppo ollut, mutta... Oli semmonen. Että tota... Joo. Se on auki se viimeinenkin ovi.
päästin eteenpäin taas. Ei hyvältä, tää ei muuten vaikuta kauhean lupaavalta, mä tiesin. Nyt joku koko ajan olla varuilla. Fuck! Pitäisköhän tuonne edes mennä? Oh well, kohta sen nähdään. Koko ajan pitää ainakin kyykkyä käyttää, huomasin vaan. Moi! Ei jumalauta. Tää on tutun näköinen paikka, kieltämättä. Please! Siitä olisi varmaan pitänyt hypätä. Mä oon tietysti aika vaikeita tilanteita. Ei ainakaan mistään helpommasta päästä. Pitää aika nopeasti toimia. Hyvältä vaikuta. Fuck! Ei noin voi varautua. Olisi joku paikka mihin voisi niinku tallentaa. Tai oikeastaan tässä on kyllä. Esimerkiksi toi kohta missä toi ukkeli lentää ylös tuolla, niin siinä voisi tallentaa ihan hyvin. Mutta kun ei viitsi. Kyllä se pitäisi varmaan kohta tallentaa siihen. Tähän pitäis tälleen tallentaa sitten. Fuck! Kannattaakin tallentaa, koska saattaa käydä just tämmösiä mukia. Koska ei ne, se haittaa mitään, noin on semmosia kohtia, mistä voi vielä jatkaa helposti. Mä en tiedä pitäisikö tässä mennä kylkkyyn, mutta mä menin aina. Vits! Pidän liian kauan tätä X:ää pohjassa. Jos nyt onnistuis. Ellen mä sitten kuole johonkin uskomattomaan kohtaan. Fuck. Yksi askel oli liikaa vai? Voin niin sanoa näin. Ei tästä tulisi voinut tietää tossa noinkään. Hetkonen muuten. Minkä takia mä hyppäsin tohon reikään sillä? Kun ei sen tarvi hypätä. Aloin vaan miettimään. No well. Aha. En mä tiedä mihin mun pitää mennä. Siis niinku for real. Jaha, tonne. Siellä. Nyt mä tajusin. Okei. Eli hommahan on siis loppujen lopuksi aika yksinkertainen. Oli lähellä kuolema. Melkein kuoli. Okei. Tää video oli tässä, tuon näyttää muuten ylhäällä hämähäkkiä. Tää video oli tässä, jatketaan ensi kerralla. Kiitos ja... Katsotaan mikä tää paikka on, PV13, PVP. Kiitos, moro!